Hello, täällä se taas ollaan. Teknavin podcast on avannut jälleen ovensa. Tervetuloa mukaan. Nimittäin kun meidän televisiotuotantokautemme on siis jo peräti 30, niin ajattelimme pistää vähän uudenlaista materiaalia pihalle ja avata todellakin uuden kanavan. Ja se on nyt juuri tätä Teknavin podcast. Olemme jo pahoillamme tässä kohtaa. Mutta paljon muisteloita on tulossa. Niin kuin tänäänkin ystäväni Markku Aleen, tervetuloa. Kiitoksia. Ja Aleenhan on aina tietääkseni heittomerkillä. Se on aina sinne ylös, joo. Eli pitääkö se niin lausua Aleen? No sinne päin. Pitkällä eellä. Kyllä. Kiva kuulla. Meidän tämän päivän teemamme on hurjimmat testiajoneuvomme. Okei. Koska se on yleensä kuules Markku niin, että kun tuolla kylillä kävelee, niin ensimmäisenä minulta kysytään, että no mitkä on ollut ne hurjimmat, mitkä on kovimmat ajoneuvot, mitä teillä on testissä ollut. Ja se on ollut yleisin. Mä ajattelin, että valitsin umpimähkään 4 mielenkiintoisinta. Ja veikkaan, että myös sinun mielestäsi ihan kovimmasta päästä olevat ajoneuvot. Ootko sä valmis? Mä oon valmis. Oho, musta vähän tuntuu, että me ollaan niin seestyneitä tässä viime vuosina, että ei me niin kovaa enää päästä niin kuin näissä vanhoissa pätkissä. Mutta mennään vuoteen 2014 ja tämä reissu käytiin tuolla sekä Ranskassa että Saksassa. Nyt lähdetään Markku kovaan kyytiin. Okei. Ja siitä ei muuta kuin vanhaa videota. Totuuden hetki on lähestynyt. Hieno. 315,9 kilometriä tunnissa on kohta enää muisto. Bugattin testikuskin Andyn ylistyssanat houkuttelivat meitä tähän mielipuoliseen yritykseen. When you're going 300, the car is incredibly stable. When you get to 370, it's even more stable. It's the most amazing feeling. The aerodynamics of the car are such that the car is so stable. Upean näköinen. Hieno. Onko vähän niin kuin näppien kylmää? Vatsassakin alkoi semmoinen pieni rutina. Ennätyslukemiin päästäksemme jouduimme matkaamaan Saksan puolelle Laarin lentokentälle. Käytössämme olevalla kiihdytyssuoralla on pituutta 2,4 kilometriä. Veikko. No niin, ja nyt mentiin. Tuo jännitti aivan jäätävän. Räjäyttää jo tajunnan. No, kädet ylös vaan, pitää tää. 8-litrainen 4 turban voimanpesä puhaltaa tehot pihalle yllättävän pehmeästi ja ennen kaikkea huomaamatta. 250 ei ole näissä karkeloissa mitään. Eikö se aika mieletön toi? Hirveä lähtö. Siis vauhtisokeushan tässä on se vaarallisin ele. Joo. Mut mietipä sitä, 250 sä voit nostaa melkein niin kuin rattimiehenäkin kädet ilmaan. 200 voi nostaa kädet ylös ja tää menee silti suoraan. Tätä kyytiä kestää hädintuskin vielä toiseen suuntaan. Tässä on vähän semmonen, kun Hornetti lähtee varmaan, niin poin on sama. Niin oli. Joo. Se on hyvän näköinen laitekin. Tässä joutuu painaa tuota nappia, että saadaan täys teho päälle. Joo. 180. Käsittämättömät voimat painaa miestä nahkapenkkiin ja korvat menee lukkoon ihan kuin lentokoneen kyydissä. 7-portainen laatikko vaihtaa sulavan huomaamattomasti. 4 mennään vielä 240. 5 likimain 300. 300. On se hurjaa menoa. On järkyttävää. Ei olisi kunnolla muista, mutta muistaa vaan kuin hieno auto oli. Joo, nyt ruvesi tässä kohtaa taas niin mahaa polttaa, niin kuin tuollakin. Mä tohon aikaan kirjoitin Teknavin kolumneja Teknavin lehden sivuille. Joo. Ja tästä reissusta mä tein ihan oman version. Mä kirjoitin vielä tällä tavalla, että ehdin saada suustani ulos vasta ilmaa, kun raketti ampaisee kohti suoran päätä. Ensimmäiset 5 sekuntia ovat tyrmääviä. Ehdin vasta tapailla huiman superautomme nimeä, kun Markku osuu tarkasti jarrupaikkaansa. 340 kilometriä tunnissa. Se oli vielä kerran ajetti ja siinä tuli se ennätys. Teknavin uusi nopeusennätys. Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Roadster. 1200 heppaa, huiput 410. Niin. Ja hintaa oli se joku 2 milliä tuolla. Mä luulen, että ei ollut kunnolla hintaa, että se oli joku 2-3-4 miljoonaa väliin. Että ne oli kaikki loppuun myyty. Joo, kyllä. Että Joo, se oli mieletön päivä.
Ja tämä Andy, tämä testiaja, hän oli hieno mies, se oli meille niin kuin Andy Wallis. Andy Wallis, joo. Le Mans-kuski. Joo, se ei ollut ihan mikä tahansa kuljettaja, se nimittäin osallistui tohon aikaan, oli osallistunut 21 kertaa Le Mansin 24 tunnin ajoon. Noniin. Ja oli kerran jopa juhlinut voittoa vuonna 1988. No niin. Ja tohon aikaan oli ollut 4 vuotta Bugatilla hommissa. Joo. Ja on edelleen. Joo, ja kyllä osasi hommansa. Joo, todella mukava kaveri. Ja mehän lähdettiin, siis oli Molsheimin puolella. Siellä oli tämä tehdas. Joo, Bugatin tehdas. Ja siellä Andy opasti meidät ja kertoi autosta. Ja tehdashan oli myös erittäin hieno. Se oli kartanon rakennusta ja kaikkea tällaista. Joo. Ja se oli niin kliininen ja puhdas. Erittäin. Siellä ei kuule rasvaa ja öljyä näkynyt missään ei, paikassa. Todellakaan ei. Mutta sitten mä muistaakseni sanoit vielä, että ajattelin, kun tämä Bugatti saataisiin jäälle. Niin. Ja tässä reissussa oli muuten semmoinenkin hauska yllätys, että muistatko missä Bugatin tuulilla sitten sivuikkunat tehtiin? Vai tehdäänkö Suomessa? vielä? Billington. Kyllä, Bill Clinton, Ylöjärven tehtaalla. Kyllä, Ylöjärven tehtaalle, joo. Sen ne kertoi meille erikseen, kun tultiin Suomesta. Joo. Kyllä. Et hyvinkin mielenkiintoinen suomalainen yhteistyö. Ja sitten oli toinen, mitä jäätiin muistelemaan, niin meillä oli mukana kameramiehenä belgialainen nuori kaveri, nimeltään Kevin Deesmaker. Joo, kyllä, asiaäijä. Asiakaveri, ja mä muistan, me oltiin illalla sit syömässä, niin tämä kaveri, jolla oli niinku viimeisen päälle autossaan niinku laatikot, vetolaatikot se oli ja niinku kaikki. huoltoauto. Joo, huoltoautona. Tämmöinen työauto. Ja me kysyttiin, että mitä hän nyt lähtee tulevaisuudessa tekemään. Niin se, että tästä täytyy parin päivän päästä lähteä tekemään uutta Bondia. Joo, niin oli joo. James Bondin kuvauksia. Mä katsoin, että se oli 007 Spectre, mitä hän sitten lähti silloin kuvaamaan. Joo. Ja hänen historiastaan hän on ollut kuvaamassa myös Skyfallia, Bondia myöskin, Game of Thronesia, Mission Impossible, Fast and Furious, eli kaveri on ollut viimeisen. Me opetettiin vähän Teknavissa hänelle. No pikkusen, että miten kulmat, mutta hyvin se pääsi sitten elämässä alkuun. Tämmöinen oli tämä Veironi. On jäänyt mieleen ja toivottavasti saataisiin tehtyä Bugattia. Vielä tulevaisuudessa kerran kokeilla. Pitää ottaa Andyin yhteyttä. Kyllä. Sitten mennään seuraavaksi hiukan raskaamman kaluston pariin. Minä kovasti tykkään, että minä veikkaan, että nuorempi polvi, mitkä katsoo Teknavia, ei kaikkia ole ehkä päässyt tuolta YouTuben maailmasta katsomaankaan. Niin hyvä näyttää heillekin vähän mallia, miten sitä isolla kuorkilla mentiin. Ja tästäkin on nyt jo 9 vuotta aikaa. Aivan mieletöntä. Aika menee. Markku! Jaa. Mä sanoin, että ensimmäisiä kertaa mua pelottaa tällainen. Aina pelottaa. Pitäis pitää kiinni tästä. Pidä kiinni siitä vaan jo. Tää menee kuin ralliauto. Niin menee. Mitä helvattia? Ja voi vaan arvata, että Markku ei etene pintakaasulla. Se on joko maximum attack tai ei mitään. Toi oli hurja laite. Tää on motkasta saman tien. Kyllä. Ei saa. Pidä kiinni siitä vaan jo. Elää saa. Tää menee ihan kiroiluksi nyt. Tää on pieni kuono. Äijien niskat ei kestä. Mies on 10 vuoden tauon jälkeen kuormurin ratissa ja on kuin kotonaan. En mä muistanut, että tää on näin hurjaa. Kiroili kuin viitapiru tuolla. Tämä huuto on aitoa. Voima, teho ja massa sekoitettuna pelottavan vaarallisiin hyppyreihin. Tämä oli se viimeinen loikka. Onko mitään järkeä? Tässähän teimme samalla Teknavi-ohjelmamme hyppyennätyksen. Ja vielä kuorma-autolla. Mitä siihen sanot? Mä olin varma, että mä en edes pysty ajamaan tämmöistä autoa. Tää siis, vaikka se ehkä näin TV:stä katsottuna, se ei näytä ihan niin hirveältä, mutta mä muistan sen fiiliksen sisällä, niin sehän oli... Se massa. Sepä se tekee siitä. Se on niin kuin se menee niin syvälle aina maahan.
Me oltiin siis Tsekeissä Sosnovan moottoriradalla, Kyllä. oli Dakar Weekend-tapahtuma. Kyllä. Ja tämä oli tsekkiläisen kuorma-autovalmistajan Tatran tehtaan auto. Mutta sullahan oli jo Tatrasta kokemusta. Niin mä olin jotain ajanut niille, jotain pientä, mutta kuitenkin eniten mulla oli kokemus Ivecosta, kun mä ajoin Dakarin. No kerro se, miten sä siihen Dakariin aikoinaan päädyit. Se on pitkä tarina, mutta kuitenkin niin. Se oli Lapissa, me oltiin kelkkailemassa, niin yksi kaveri otti italialainen mua kiinni siellä, se oli myös kelkka italialainen, että halusin ajaa Ivecolla Dakarin. Ja siitä sitten se lähti erittäin nopeasti, niin totta kai mä sanoin, joo, että mä tuun kokeilemaan Torinoon ja siitä nopea testi ja ne tykkäsivät, että vauhti on hyvä ja kaikki on jees ja sitten lähdettiin Dakariin. Okay. Eikä tajuttu yhtään, mihin joudutaan. Joo. Kova keikka, erittäin vaikea. Ja maaliin päästiin. Niin, no sekin vielä. Joo. Mutta olihan sulla selkeästi toikin hyppysissä. No siinä ja siinä. No joo, mutta eihän, jos sä sitten niinku ihan umpimähkään tuohon tullut, niin... No joo, kyllä, mutta kuitenkin tuollainen Dakari, niin 14 päivää, 13 päivää, kun mennään putkeen, niin se ei ole mikään helppo juttu. Niin, ja paljon on siis noin pätkien pituudet siellä. No siellä on semmoista 700-1200 per päivä. Ei tällä luonnolla. No ei. Mutta se oli sitä aikaa. Joo, mutta tuollakin Tatralla, niin silläkin oli osallistuttu just Dakariin. Niin eikä voitettu peräti? Ei ollut voitettu, joo, mutta taisi olla jopa ihan 3 joukossa. Kyllä mä luulen, joo. Siinä oli semmoinen kuljettaja sulla alussa, Martin Kolomi, joka näytti sulle siinä alussa. Aivan hullu, aivan pimeä. Mutta tämäkin 9 tonnia tuolla painoa. Joo, varmaan joku 1200 heppaa. Joo, reilut tonni, kyllä. Tonni? Joo, reilu tonni, joo. Mutta kyllä mä sain jonkinlaisen motorisen orgasmin tuossa ollessa, niin oli aivan vinhaa siis. Oli. Jälleen voi sanoa, että ei menty kovaa, mutta se massan tuottama... Massa ja se kaikki fiilis, kun se huojuu. Joo, kyllä. Jos ei miehet huojunut, niin kyllä testiin. Kyllä auto huojuu, tai kuorma-auto. Mitähän me silloin Tsekeissä syötiin? Me ollaan niin kovia varmaan syömään. Että... jotain wurstia, nakkeja. Wurstinakkeja. Niin. Joo. Meillähän on tilanne nimittäin se, että me olemme tähän podcastiin sisällyttäneet muistojen lisäksi myös tuon ruokailun. Se on ollut Markun kanssa meille erittäin tärkeä osa. Vaikka se ei näy näin ulkokuoresta, olemme soukkia poikia molemmat, mutta syömme hyvää ja paskannamme parasta. Mutta me halusimme tähän meille taustalle oikeastaan yhden alansa parhaan, joka osaa kokata meille ruuvat sitten viimeisen päälle myös tähän meidän ohjelmaamme. Mä oon itse oppinut, että jos haluaa olla paras jossain, pitää olla rohkeutta kokeilla äärirajoja ja ylittää ne ja ennen kaikkea oppii muilta. Ja usein ne on eri alalta, niin kuin formulatiimeiltä tai huippukokeilta. Nämä porukat tekee hommat huolellisesti ja tosissaan ja käyttää kaikki keinot ja resurssit taitavasti, jotta tulokset olisivat parhaita. Tästä voi oppia paljon ja usein samat ideat voi soveltaa vaikka kaupan pyörittämiseen, jossa tarjotaan vain parasta tehtynä parhaista raaka-aineista, jotta asiakkaalla olisi parempi olo ja asiat sujuisivat. Kiitoksia jälleen K-City Market Järvenpää ja Markku Hautala. Ja Markku Aleen. No niin, jo toinen Markku siinä, joo, on jo suunapäänä. Hänellä on jo kiire kommentoida seuraavaa nauhaa, mutta muista Markku, meidän ihana harrastuksemme eli syöminen, joka jatkuu seuraavissa teeman merkeissä, koska siis meillä on päivän teema siis rajuimmat testiajoneuvot, niin tässäkin on Liekki Kitchenin siivet eri kastikkeilla, eli niin kuin liekki, tulta perseestä, moottorit. Aha. Tämä on, eikö se ole aika mielenkiintoinen teema, saadaan sujutettua ja ujutettua tähän niin kuin ruokaakin tämä teemamme. Tulta perseestä. Mutta siis yksi ylpeyden aiheestamme ovat ainutlaatuinen Liekki Kitchenimme, jossa buffet- ja lounasherkut valmistetaan avotulella. Aito maku, aito avotulikeittiön kokemus ja jos kaipaat helppoutta arkeen, kurkkaa myös meidän laaja valmisruokaosastomme. Omia annoksiamme, joiden taso yllättää iloisesti. Hyvän näköistä. On. Erittäin. Siinä on 3. Siinä on Korean kastiketta, mango, sweet chili ja tulinen valkosipuli. No niin. Pitäisikö vielä unohtaa tuo tulinen, kun meidän pitäisi puhukin? No vähän, mutta kyllä me tässä pikkuhiljaa. Täytyy pikkuhiljaa harjoitella tätä mussuttamista, koska mikä on hienompaa kuin syöminen ja television katsominen. Eikö näin? Menemmekö seuraavaan aiheeseen? Sen takia voisi ottaa hiukan vettä tuohon lasiin, nimittäin on hiukan kuivaa ja hiekkasta tämä seuraava pätkä. Tää on Heinolan hiekkamonttu.
Moottorin ääni repii tärykalvot. Tää on huima. Järisyttävän raapiva saundi. Mestari ottaa vielä kevyesti tuntumaa, mutta käteni painautuvat automaattisesti rintaa vasten mahdollisen kaadon varalta. Pienen nypyn ja sivuluisutreenin jälkeen nälkä kasvaa. Vetoa riittää. Nyt ei vaihdeta kommentteja. Huimaa touhuu. Markku varmistaa vielä parikymmentä metriä korkean soranousun juurella tilanteen. Pieni katse huipulle ja sitten... Ensimmäisellä vedolla huipulle. Yli 1000 heppaa ja päälle 1200 newtonin vääntö raapi meidät ylös käsittämättömällä voimalla. Ja ei pidä unohtaa, että Markun Maximum Attack-ajotyyli on kuin luotu näihin olosuhteisiin. Jännitys on kadonnut. Nyt antaa mennä. Naatitaan. Hieno kuva. Aivan mieletön. Se on vaan on-off. En mä muistanut tämmöstäkään. Huima testipäivä on lähenemässä loppuaan. Vielä kerran huipulle ja that's it. Voima katosi. Auto jäi mahastaan kiinni syvälle hiekkaan. Mitä tapahtui? Meni vetari. Meni vetariaan, mutta oli hurjaa menoa. En mä muistanut ottaa näin hurjaa. Tässäkin jää mieleen, että mulla oli jonkinlainen tuplasuojaus korvissa. Siitä huolimatta. Silti otti korviin. Siis mun pää oli räjähtää siinä niin kuin moottorin paukussa. Kyllä. Mutta oliko tämä missä hiekkakuopalla me oltiin? Me oltiin Heinola, jos mä muistan vähän ennen Heinolaa. Joo. Heinolan aivan käsittämätön päivä. Tuollaista on, niin kuin jollain on Suomessa tuommoinen auto. Tuukka Laasonen. Tuukan Joo. peli. Ja Ville, Mentiin Tuukka Arctic putkella. Tracks, Ville sen hoisi meille. Niin olikin, kyllä. Ja tuon offroadin nimi oli Race Linda. Aha. Ja mikä tommosen niin kuin nimi, onko tuo joku hiekkaformula vai mikä? Formula Offroadiksi sitä sanotaan. Okei, joo. Että tavallaan siinä niin kuin kilpaillaan just ajetaan noita hiekkaisia rinteitä. Islannista on kova. Joo, sieltä se lähti tavallaan Kyllä, tämä laji. kyllä. Merkittyjä ratoja pitkin Kyllä. nostaan ylös. Ja ihan seinään. Mutta tämäkin on, mä oon aina ihmetellyt, kun sä oot näitä meidän testiajoneuvoja ottanut haltuun. Olisi ihan minkälainen tahansa, oli niissä voimaa tai painoa, massaa, millä tavalla, mutta sulla se on heti käsittelyssä. Et sä tarvitse sen muutaman rundin ja sen jälkeen kuvaamaan ja heti. Mä oon niin taitava. No joo, onhan sitten joku taito. Ei. Kyllä se on toi kokemus. Niin, sä uskallat. No sekin on varmasti, että uskaltaa ja sitten tietää vähän mitä tehdään, ettei tee mitään ihan hölmöä. Niin, joo. Koska toikin ei toi ole ollenkaan leikkiasia tuolla ajaa. Ei, koska tuossakin mentiin melkein pystysuoraan Joo, ylös. niin Eihän siinä ole yksi vaihtoehto muuta kuin... Ja tai sitten takaspäin. Niin, jompaa Takaperi. kumpaa. Joo. Mutta mieletön päivä. Ja nämä ollut, mun mielestä tämä oli yksi, niin ainahan me sanotaan, että joku oli hurjimmista päivistä, mutta niin kuin tuossa karmeudessa, niin toi oli ihan... Ja niin äänet. Kuin, äänet on niin kuin... Aivan hurja. Joo. Ootko sen jälkeen muuten törmännyt näihin? En ole. Villehän on mä nähnyt, mutta Joo. en ole nähnyt, mutta mun mielestä elämyspäivä. Oli. Ehdottomasti. Paskanen päivä ja hiekkainen oli. Sitä löytyi joka reiästä parin viikon päästä tuon kuvausten jälkeen. Mutta en muistanut, että on noin rajua. Joo. Ja teho oli kyllä hei. Se oli. Joo, ne on putkirunkoisia, reilu 1000 hevosvoimaisia laitteet. Joo, Islannissahan toi on kova vieläkin. Et sieltähän toi auto varmaan oli tullutkin Islannista. Suomessa se oli ainakin laitettu kai kokoon. Ihan mutta palasia niin kuin, kyllä. hankittu. Tuukka Temonen, Tuukka putkella mentiin ja terveisiä myöskin Tuukalle sinne jonnekin. Kyllä sinä vieläkin painat kuulemma menemään näissä ympyröissä. Kyllä, terveisiä. Hurja oli se oli vuodelta 2014. Oi. Ja sitten kun otamme tästä taas pienen suolapalan ja menemme tähän seuraavaan osioon. Nimittäin nyt otetaan hiukan hiekalta
pientä kyytiä tuonne lumiseen jäämaisemaan. Noniin. Ja tämäkin sattuu ole 10 vuoden takaa. Miten nämä kaikki on tuossa 10 vuoden takaa? Ollaanko me oikeasti niin näin vanhoja, ettei me uskalleta enää kovempaa Niin, mennä? just näin. Mitähän se tuleva kausi tuo tullessaan, mikä tässä pyörii tällä hetkellä? No mennäänpä se. 2015 Lappi. Tää on hurja. Näkee mihin. Tää deodorantti kohta. 290. 300. 307. Herra Jumala. 315. Varo vähän. Joo. 315 saavutaan. No niin, oot huima mies, luotat minuun. Vanhaan mieheen, niin Kyllä, mestari on mestari. kyllä mäkin seikka. Kyllä siinä on, se on niin liukas toi, mutta kyllä on mieletön auto, mieletön rengas, hei. Kyllä veti naaman valko. Joo, kyllä se on, se on niin räjähtävää toi meneminen, hei. Siis 250, 280 on niin kuin sanotaan vielä. Sitten sen jälkeen sun täytyy todella, niin kuin mä keskityin, että mä niin kuin en pysty katsoa muuta kuin vaan horisontti ja jarru paikan hain. Huikea aloituskaudelle. Kyllä nyt naurattaa. No kyllä se nyt naurattaa. Oli huima. Ja vähän naama valkoisena on vähän ainakin minulle ja tuppaa vähän kyllä kuljettajallakin olemaan. Toi oli yksi meidän rajumpia kokemuksia ja sanotaan vaarallista vähän Niin jo. vaarallista, koska nythän ei ole kysymys enää taidosta, vaan siinä, että siinä voi siis tekniikka ja kaikki muukin pettää. Jotain voi käydä, mutta kuitenkin niin oli Koska me huima. oltaisiin oltu siellä sitten, No se olisi ollut Ivalossa se auto. Pasas, niin se oli, missä me muuten oltiin? Inarin Pasasjärvi. Pasasjärvi on kyllä. Joo. Tämä oli Nokia-renkaiden tämmöinen, heidän, niin kuin he on ajanut tuolla autolla joku 330. 335,7. Joo, kyllä. Jäällä ajo nopeusennätys Janne Laitinen. Nokian renkaiden Janne oli kova testikuljettaja. poika, tai on kova poika tuossa hommassa. Ja Joo, mekin päästiin 315,9 kilometriä Joo, näin tunnissa, on. se oli meidän lopullinen vauhti. Ja se Audi oli- RS6. kyllä, Ihan, mielettömät muistot. nyt voi sanoa Vähän pelotti silloin. No, ja se jäätävää. Joo. Mutta sen mä muistan, että se jossain kohtaa se auto lähti vähän elämään. Takapää, Joo. eli koko ajan. Mutta sen mä muistan, sun ihan vaan pieni korjaus. Sehän oli ihan tämmöinen niin kuin, Joo, mä muistan vaan, että piteleminen oli autossa siellä lopussa. Joo. Ja ennen jarrupaikkaa taas kerran. kyllä, Mutta tie kapenee, Joo. jäätie. ja pimeä, se oli vielä, sanotaan, että ei ollut mikään valossa helmikuu. Se oli helmikuuta vaikka. Joo, kyllä. Oli aika pimeä päivä. Se alkoi tavallaan se valo niin kuin laskea. Joo. Uima. Tämä oli, katsotaan, tämä oli muuten LMS Racingin väki, joka vastasi siitä auton virityksestä. Risto Puri. Risto Buri ja Antti Buri oli Kyllä, sitten Antti oli meille kilpakuljettaja. iso apu. Joo, ja Antti piti meistä huolta ja kertoi, miten tästä Mitä ei täytyy tehdä? Joo. Joo, oot sä sitten muuten sen jälkeen Audin kanssa ollut tekemisissä Ei. ja jäällä ajon kanssa? Ei. Kyllä toi oli niin hurja esitys, että. Joo. Mutta olen mä Audilla ajanut siis jäätä sen jälkeen, mutta kuitenkin noin hurjaa hommaa en ole tehnyt. Joo. Toi oli hurja päivä. Mutta teidän perheessähän muutenkin ollut tuo jäällä ajo vähän kuin verenperintö, koska isäsi ajoi Isä ajoi jäärataa. jo 63 Suomen mestari Minillä. No niin, Mä oon tosi ylpeä hänestä. Joo. Mini Cooperista ja Fajastasi puhutaankin mulle, mutta jossain kohtaa. Oh. Niin mitä, oliko sulla vielä joku muista tuosta, kun sanoit tästä meidän äskeisestä? Ei oikein sillä lailla, vaan että se oli hurja homma. Joo, en mä tiedä, mä tuskin enää uskaltaisin lähteä kyytiin, Niin, jos sama mennään yli täällä. 300. Mun mielestä jos joku ehdottaisi, että uutta, Kyllä asfaltilla voidaan mennä. totta kai, ja on Joo, varoalueita sun joo, muita, joo. mutta tää niin kuin jäisi, että siinä jos jotain tapahtuu ja siellä on pienikin Joo. lumivalli, kokkare, niin Siitä se on ollaan ympäri. kaukana. Kyllä. Joo.
Mutta kaikki hyvin. Ja sekin on muuten sanottava, että meidän historian aikana niin ei ole pahemmin suurempia sattunut. Onneksi ei. No mutta mietin 15 vuotta meidän kuvauksia Niin. ja jaksoja tullut ulos 14,5 vuotta, niin no pieniä rähmäämisiä, Niin on joo. mutta ei sillä Mutta tavalla läheltä kova mennä. tilanteen on aika monta. No niitä on, niistäkin voisi sanoa oman jaksonsa, Kyllä. jo läheltä piti. Oh. Ja kiitoksia Markku Aleen jälleen mukavista muistoista ja näistä kauheuksista. Kyllä minä olen näitä motorisia orgasmeja saanut elämäni aikana muutamia. Hyvä. Että tämä oli yksi niistä kauheimmista. Kiitoksia jälleen ja me palaamme seuraavin aiheen jälleen sitten uudella jaksolla ensi viikon sunnuntaina. Ja podcasti avautuu heti Maikkarin Teknavi TV-ohjelman jälkeen saman tien, kun lopputunnus on pärähtynyt ilmoille. Kiitos jälleen, kiitos hyvät katsojat ja ensi kertaan.